kas siitä tulikin sitten kehittyvien hyvinvointialueiden Suomi, KHAS. Kun entisistä maakunnista luovuttiin ja niiden tilalle sote-ratkaisussa perustetaankin 21 hyvinvointialuetta ja Helsinki, joka ei jostain syystä hyvinvointialueeksi kelvannut. No nyt sitten seuraava kysymys on tietenkin, että mitä vanhojen maakuntalaulujen tilalle oikein sävelletään. Yksi asia on varmaan selvä, että tämän Kerava-Vantaan hyvinvointialueen eli Kaksoisvirran maan hyvinvointialueen lauluksi tulee tietenkin Rivers of Babylon. Ja jos Helsinki kelpaisi hyvinvointialueeksi, sen hyvinvointialueen laulu olisi varmasti Gösta Sundqvistin ja Levi and the Leavingsin, jos Helsinki on hetkisen kaunis. Peruspalveluministeri Krista Kiuru selvisi eduskunnan epäluottamuslauseäänestyksestä ja tältä osin varmaan voidaan ajatella, että maskikeskustelu saattaisi olla ohi. Vai voidaanko? Eipä tietenkään, kyllähän tässä nyt tarvittaisiin vähintäänkin ajankohtaisen kakkosen suuri maski-ilta, joka jälkeen joku varmasti perustaisi nettiin eroavaltiosta.fi-sivuston. En hetkeäkään epäile, etteikö pääministeri Sanna Marin pärjäisi yöllisessä Twitter-väittelyssä vaikkapa Terveyden ja hyvinvointilaitoksen pääjohtajan kanssa, mutta jotenkin tuntuu välillä siltä, että kaikki eivät usko tähän. Nimittäin joka ikisen kerran, kun joku vähän raapaiseekin hallituksen kylkeä, esittää pienenkin poikkipuolisen arvion hallituksen toiminnasta, niin sosiaalinen media täyttyy avuliaista aatuista, jotka käyvät kertomassa, että miten juuri tällä kertaa hallitusta ei saa arvostella. Ettekö te usko pääministeri Marinin ja hänen joukkojensa kykyihin selvitä väittelyistä ja vaikeuksista? Eduskunnan perustuslakivaliokunta pysäytti jälleen kerran ravintolarajoitusten tiukentamisen ja jatkamisen ja jyrähti, että ravintoloita täytyy kohdella niiden luonteen mukaisesti, ei siis voi mätkäistä noin vain samoja sääntöjä yökerhoon ja ruokaravintolaan. Ja lisäksi rajoitukset täytyy ja niiden välttämättömyys täytyy perustella jokaisella alueella erikseen. Ei siis käy niin, että jos Vaasassa yökerhossa on koronatartunta, niin sitten mätkäytetään Lappeenrannassa jokin baari kiinni. Näin ei voi siis perustuslakivaliokunnan kannan mukaan menetellä. No, nyt kun näitä uusia rajoituksia ja ohjeita ja määräyksiä ja mitä milloinkin satelee joka päivä, niin Kymenlaaksossa, jossa koronatartuntojen määrä muuten laskee 4. viikkoa putkeen, kysellään jo, että koska tänne saataisiin kiihtyvästä ja leviävästä Helsingistä jonkunlaisia järjellisiä neuvoja niitä odotellessa. No toisaalta Englannissa mennään vähän tiukemman kaavan mukaan. Siellä nimittäin ei baareissa enää saa istua samassa pöydässä, jos ei kuulu samaan talouteen. No tästä tietysti joutuu kysymään vanhan juristin kysymyksen, onko yritys rangaistava, eli riittääkö pelkkä hyvä aikomus siitä, että seuraavana aamuna heräisi samasta taloudesta. No, Englannista tuli mieleen Gary Linekerin vanha viisaus, jalkapalloviisaus, nimittäin jalkapallo on yksinkertainen peli. 22 äijää juoksee 90 minuuttia pallon perässä ja lopussa Suomi voittaa. Oi Suomi on niin ihana.